tosi hienoa olla täällä tänään. Ja mulle tämän päivän aihe on tämmönen niin kuin, että ja he hallitsevat aina ja ikuisesti. Ja he hallitsevat aina ja ikuisesti. Että tämä olisi niin kuin se otsikko tälle opetukselle. Eli puhutaan meidän iänkaikkisesta tulevaisuudesta. Ja en tiedä, muistaa kukaan, mistä kohtaa Raamatussa lukee, että ja he hallitsevat aina ja ikuisesti. Ilmestyskirjasta. Joo, näin se on. Eli se on sieltä ilmestyskirjan 22. luvusta. Ja siellä lukee tällä tavalla, että mitään kirousta ei enää ole. Siellä on Jumalan ja Karitsan valtaistuin, ja hänen palvelijansa palvelevat häntä. He näkevät hänen kasvonsa, ja hänen nimensä on heidän otsassaan. Yötä ei enää ole, eivätkä he tarvitse lampun valoa, eivätkä auringon valoa, sillä Herra Jumala valaisee heitä, ja he hallitsevat aina ja ikuisesti. Ja tämä on jotenkin tosi huikea teksti. Ja jos nyt ajatellaan, että mä oon jakanut tämmöisiin muutamiin otsikoihin tämän opetuksen, niin tämä ensimmäinen otsikko oli sitten johdanto tähän aiheeseen, eli että minkä takia tämmöinen aihe on tärkeä aihe. Ja tämä, voidaan sanoa, että tämä on tärkeä aihe sen takia, että meitä kiinnostaa, että mikä on universumin tulevaisuus. Ja meitä kiinnostaa se, että mikä on ihmiskunnan tulevaisuus. Ja meitä kiinnostaa se, että mikä on meidän henkilökohtainen tulevaisuutemme. Eli meidät on luonut sellaisiksi ihmisiksi, että meitä kiinnostaa tämä tulevaisuus. Ja nämä on niin kuin kuuluu, että me esitetään tämmöisiä kysymyksiä. Ja meillä on kristikunnassa perinteisesti ollut paljon opetusta lopun ajoista, jossa puhutaan tämmöisistä asioista, että mitä tapahtuu, kun tämä aikakausi tulee päättyä, vaikka että tulee ahdistuksen aika ja Jeesus palaa ja tulee viimeinen tuomio. Mutta ainakin mun kokemuksen mukaan meillä on hirmu vähän opetusta meidän iänkaikkisesta tulevaisuudesta, että mitä me sitten sen jälkeen, mitä sitten tapahtuu. Ja taas, että jos meillä ei ole selkeää kuvaa siitä, että mikä on se meidän iänkaikkinen tulevaisuus, niin sellainen elämä tuo helposti mukanaan toivottomuutta, ahdistusta ja pelkoja kaiken tämän maailman myllytyksen ja vaikeuksien keskellä. Mutta taas kun me nähdään se tulevaisuus selkeästi, niin me osataan suhtautua myös tämmöisiin niin kuin vaikeampiin tilanteisiin niin kuin toisella tavalla. Ja tästähän Paavali kirjoittaa esimerkiksi tällä tavalla tuolla Roomalaiskirjeen 8. luvussa ja kesä 18, että nykyisen ajan tämmöiset kärsimykset tai vaikeudet eivät ole mitään verrattavissa siihen kirkkauteen, joka on tuleva osaksemme. Ja samoin toisessa korintolaiskirjeessä luvussa 4 Paavali kirjoittaa, että sen tähden me emme lannistu, vaikka ulkonainen ihmisemme menehtyykin. Sisäinen ihmisemme kuitenkin uudistuu päivä päivältä. Tämä hetken kestävä kevyt ahdistuksemme tuottaa määrättömän ikuisen kirkkauden meille, jotka emme kiinnitä katsettamme näkyviin, vaan näkymättömiin, sillä näkyvät ovat ajallisia, mutta näkymättömät iänkaikkisia. Eikä Paavalilla oli selkeä kuva sitten meidän iänkaikkisesta tulevaisuudesta. Hän halusi jakaa sitä kuvaa meille. Ja kiitos Jumalalle, että me saadaan Raamatusta opiskellakaan sitä, että mikä on se meidän iänkaikkinen tulevaisuus. Ja siihen sisältyy myös niin kuin arvoituksellisuutta, että me ei niin kuin sitä täysin voida niin kuin Raamatun sivujen kautta vielä käsittää. Että se tulee olemaan jotain niin ihmeellistä. Paavali kirjoittaa siellä ensimmäisessä korintolaiskirjeessä, että mitä silmä ei ole nähnyt, mitä korva ei ole kuullut, mitä ihmisen sydämeen ei ole noussut. Sen Jumala on valmistanut niille, jotka häntä rakastavat. Mutta tosiaan, jos meillä on epäselvä käsitys tulevaisuudesta, niin se tuo helposti meille pelkoja ja toivottomuutta. Mutta se voi muullakin tavalla haitata meidän elämää todella, todella merkittävästi. Ja C.S. Lewis on kirjoittanut tällä tavalla, että mä käännän, tämä on englanninkielinen teksti, minkä mä luen, mutta mä käännän tässä tällä niin kuin saman tien vapaasti suomeksi, että jos luet kristinuskon historiaa, niin huomaat, että sellaiset kristityt, jotka eniten ajattelivat tulevaa aikaa, saivat kaikkein eniten aikaiseksi tässä ajassa. Ja Lewis jatkaa tällä tavalla, että sen takia, että kristityt ovat paljolti lakanneet miettimästä tätä tulevaa aikaa, He ovat tulleet niin tehottomiksi tässä ajassa. Eli usein ajatellaan, että jos me hirveästi mietitään, tai niin kuin väitetään sillä tavalla, että jos me hirveästi mietitään sitä tulevaa aikaa, mihin meidät kutsutaan, niin sitten me lakataan elämästä tätä aikaa niin kuin täysillä. Mutta päinvastoin sinä käy.
jos me mietitään sitä aikaa, mitä odottaa, niin silloin me oikeasti osataan panostaa tähän aikaan, missä me nyt ollaan. Tähän liittyy sellainen niin kuin näkökanta, että Jeesuksen elämä, opetukset, kirkastuminen ja ylösnousemus, ne ovat historiallisia tosiasioita ja ne on tietoa siitä, miten asiat todellisuudessa ovat. Ja tämäkin me ollaan niin kuin hukattu paljon se, että kun me puhutaan tämmöisistä asioista, vaikka ylösnousemuksesta, me puhutaan tietoon pohjautuvasta asiasta. Ja me otetaan uskolla kiinni siitä, mikä on niin kuin tietoa, mikä on totta, mikä on todellisuus. Ja me ollaan, niin kuin nykyään opetetaan sillä tavalla paljon, että usko on jotain semmoista epämääräistä, millä ei ole mitään tekemistä tiedon kanssa. Mutta raamatullinen usko niin kuin ei opeta tällä tavalla. Eli meidän usko ei perustu kuvitelmiin, uskotteluun eikä toiveajatteluun, vaan tietoa siitä, miten asiat ovat ja miten asiat tulevat olemaan. Ja tämä on tosi tärkeä ymmärtää, että se, koska meidän tunne-elämä ja tämmöiset niin kuin kuvitelmat, ne voi olla vaikka mitä tahansa, mutta asiat tulevat tapahtumaan sillä tavalla, niin kuin Raamatussa ne on sanottu. Ja meillä on siis historialliset perusteet, historialliset tosiasiat, jotka tukevat tämän niin kuin ajattelun. Ja ehkä usko on niin kuin lujaa luottamusta siihen, miten asiat todellisuudessa ovat. Eikä tämä oli niin kuin tämä johdanto, ensimmäinen pointti tästä opetuksesta. Eli meillä on tosi johdantona, että meillä on tosi tärkeää ymmärtää se meidän iänkaikkinen tulevaisuus. Sillä on paljon merkitystä meidän elämän kannalta. Sillä on merkitystä siihen, miten me asennoitetaan nyt elämään. Ja silloin merkitystä sitten, miten me asennoidutaan silloin, kun meille tulee vaikeuksia eteen tai muuta. No sitten toinen pointti oikeastaan tästä aiheesta on semmoiset väärät käsitykset, mitä meillä saattaa olla meidän iänkaikkisesta tulevaisuudesta. Ja näitäkin on hyvä sanottaa, näitä vääriä käsityksiä, että me voidaan sitten aktiivisesti hylätä ne, että kun ne on vääriä käsityksiä, niin laittaa ne pois. Ja nämä saattaa olla meillä jossain piilossa, että me ei uskalleta edes nostaa niitä esille. Saattaa olla niin, kuin hautautuneen ajatella, että jos mä rupean tätä pohtimaan, niin mitä sitten, jos mä menetänkin sen tulevaisuuden toivoni. Ja sen takia näitä haitallisia, vääriä käsityksiä on hyvä sanottaa. Meidän aikanamme vaikuttaa aika paljon tämmöinen ateistinen käsitys ihmisestä ja ateistinen käsitys kuoleman jälkeisestä elämästä. Ja sitä markkinoidaan tieteellisenä käsityksenä niin kuin ihmisestä ja tieteellisenä käsityksenä kuoleman jälkeisestä elämästä. Ja niin kuin tärkeä meidän ymmärtää, että tässä ei ole mitään tekemistä tieteen kanssa tämmöisellä. Se on täysin epälooginen ja epätieteellinen. Se minkäänlaista on täysin perustuu niin kuin ateistien uskomusjärjestelmään tämmöinen käsitys. Mutta se, kun mitä pommitetaan tämmöisillä ajatuksilla, että kuoleman jälkeistä elämää ei ole olemassa, niin kuin ateismi opettaa, niin se voi kuitenkin aiheuttaa meissä tämmöisiä epäilyksen hetkiä, epäilyksen tunteita. Ja meidän ei tarvitse mennä niihin sisälle, ottaa niistä kiinni, koska se on ihan se ei perustu yhtään mihinkään. Se on täysin epälooginen niin kuin asetelma. Meillähän on paljon asioita, mitä tärkeitä asioita meille, mitä ei voida mitata tieteellisesti. Vaikka rakkaus, me ei voida mitata sitä tieteellisesti, silti se on totta. Tai ihmisen elämän tarkoitus, sitä ei voi mitata tieteellisesti. Tai että mitä on hyvyys, sitä ei voida mitata. Tai ihmissuhteet. Ja nämä on kaikki, meidän kaikkein arvokkaimmat asiat, mitä meille on semmoisia, mitä ei voida mitata tieteellisesti. Ja näkymätön maailma, mikä on tässä meidän ympärillä ja on se perimmäinen todellisuus, on semmoinen, mitä ei voida mitata tieteellisesti ja silti se on totta. Eli niin toistan vielä sen, että tosiaan se Jeesuksen elämä, opetukset, kirkastuminen ja ylösnousemus ovat todellisia tapahtumia. Niiden kautta me opimme ymmärtämään todellisuutta ja näkemään asioita Jumalan valtakunnan perspektiivistä ja tämä tavallaan niin kuin nämä ankkuroi meidät siihen, mikä on oikeasti totta. No sitten, tämä oli niin kuin yksi semmoinen väärä käsitys, oli tämmöinen ateistinen käsitys, että ei kuoleman jälkeen ihminen raukea lakkaa olemasta, ja se on selvästikin niin kuin väärä käsitys. Mutta sitten meillä kristityillä voi olla niin kuin myös hyvin epäselvä käsitys todella siitä, mikä meidän upea tulevaisuus on ja mikä on Jumalan sää suuri kuva ihmiskunnan osalta ja mihin Jumala on niin kuin ohjaamassa ihmiskuntaa. Ja
maailmankaikkeutta. Ja tämä todella voi estää sen, että me ei uskalleta täysillä elää sitä Jumalan suunnitelmaa meidän oman henkilökohtaisen elämän osalta. Ja yksi semmoinen haitallisimmista ajatuksista on se, että meidän tulevaisuus tulee olemaan jollain tavalla vähemmän merkityksellistä, vähemmän mielenkiintoista tai jollain tavalla vähäisempää kuin tämä nykyisyys. Ehkä yksi kaikkein haitallisimmista, ja olen törmännyt tähän lukemattomia kertoja, kun olen rukoillut kristittyjen kanssa ja jutellut kristittyjen kanssa. Eli yksi haitallisimmista, mä vielä toista ajatuksista, että meidän tulevaisuus tulee olemaan jollain tavalla vähäisempää kuin tämä nykyisyys. Tähän liittyen, niin tosiaan, niin kun ihmisille tulee pettymyksiä tässä ajassa, tai asiat ei menekään sillä tavalla, kun ihminen ajattelee tässä ajassa, niin ihminen asennoituu siihen niin kuin hänellä enää ei olisi tulevaisuutta ollenkaan. Koska on niin kuin väärä käsitys sitä tulevaisuudesta. Mutta vaikka meillä elämässä menisi kuinka huonosti asiat, niin meillä on aina loistava tulevaisuus kuitenkin edessä. Tämä on ihan tuo toisenlaisen näkökannan kristilliseen elämään. Ja roomalaiskirjeessään Paavali kirjoittaa 8. luvussa ja kestä 28 eteenpäin tällä tavalla, että me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka rakastavat Jumalaa, niiden, jotka hän on suunnitelmansa mukaan kutsunut. Eikä kun ajatella, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, eli jotain, kaikki vaikeudet, mitä ikinä meille tulee vastaan, ne tekee jotain, millä on merkitystä. Eikä pelkästään kannata ajatella sillä, että tämän elämän kannalta, vaan ajatella sitä niin kuin iän kaikkista merkitystä näillä asioilla, mitä me joudutaan kohtaamaan. Se tuo ihan toisenlaisen perspektiivin meidän jokapäiväiseen elämään. Mitä Paavali jatkaa tällä tavalla. Sillä ne, jotka hän on ennalta tuntenut, hän on myös ennalta määrännyt poikansa kuvan kaltaisiksi, että hän olisi esikoinen monien veljien joukossa. Mutta ne, jotka hän on ennalta määrännyt, hän on myös kutsunut, ja ne, jotka hän on kutsunut, hän on myös vanhurskauttanut, ja ne, jotka hän on vanhurskauttanut, hän on myös kirkastanut. Mitä tämä kirkastanut tarkoittaa? Oletteko miettinyt koskaan? Me mennään siihen syvemmälle, mutta se liittyy tähän asiaan, mitä me nyt käydään läpi. Mä en nyt rupea sitä tarkemmin selittämään tässä, enkä käymään läpi, mutta se liittyy kuitenkin tähän asiaan, mitä me nyt käydään läpi. Sitten tämmöisiä vääriä käsityksiä, eli yksi väärä käsitys oli ateistinen väärä käsitys, että ei ole kuoleman jälkeistä elämää. Toinen oli se, että meidän tulevaisuus on jotenkin vähemmän merkityksellistä kuin nykyisyys. Mutta sitten semmoisia niin kuin hassuja käsityksiä on, että taivas nähdään jotenkin tämmöisenä niin kuin ylihengellisenä höttönä, tämmöisenä epämääräisenä paikkana, jossa ei ole sellaisia elementtejä, jotka meille täällä on rakkaita. Vaikka aamulla kahvin juomista tai juoksemista tuolla. Mä tykkään hirveästi juosta, niin mulla on polvessa kulumaa ja mä en kovin kauan enää pysty juoksemaan, mutta tulevaisuudessa mä ajattelin, että mä juoksen paljonkin. Tai sitten semmoisia vaikka ihmissuhteita. Että me niin kuin ajatellaan, että ne ei puuttuu sieltä. Se on jotain sellaista niin kuin lillumista ja tämmöistä, että me ollaan jotain henki usvaa siellä tai jotain semmoista. Ja nämä on niin kuin hyvä kanssa niin kuin sanoa ääneen, ja että ne voidaan niin kuin hylätä, että nämä on niin kuin vääriä käsityksiä. Joku ajattelee taivaaseen pääsystä, niin kuin mä yhden rakkaan ihmisen kanssa juttelin siitä, niin hän ajatteli, että taivaassa on semmoista ikuisesti kestävää virrenveisuuta. Ja en tiedä, niin kuin haluaisinko mä semmoiseen taivaaseen ollenkaan. Mutta tämä on just niin semmoisia ajatuksia, että se taivas on jotenkin vähemmän, tai meidän ikuinen tulevaisuus on jotenkin vähemmän mielenkiintoista kuin tämä nykyinen aika. Mutta sitten taas, kun me eletään elämäämme lähellä Jumalaa, Jeesuksen opetus lapsina, niin ja kun opitaan tuntemaan se Jumalan valtava hyvyys ja suuruus ja viisaus ja kuinka rikasta on elää hänen kanssaan, niin tämän koetun elämän luonnollinen ajatus on se, että tulevaisuus tulee olemaan vielä jotain paljon paljon hienompaa. Eli mulla mä ajattelin jotenkin sillä, että se tulee jotain ihan käsittämättömää, että kun nyt on niin hyvä olla jo Jumalan kanssa. Dallas Willard on kirjoittanut tästä asiasta tällä tavalla, että
Se, mitä olemme kokeneet ja ymmärtäneet hänen hyvyydestään tässä elämässä, täyttää meidät odotuksella siitä, miten täynnä kauneutta ja hyvyyttä meidän tulevaisuutemme tulee olemaan. Se tulee olemaan niin kaunista ja niin ihmeellistä, että me pysty sitä kunnolla käsittämään. Eli tämä oli se toinen, minusta oli hienosti sanottu tämä Dallas Willardin teksti. Tämä oli niin kuin se toinen pointti näistä, eli oli se johdanto ja sitten oli tämä vääriä käsityksiä, me käytiin läpi. Eli hylätään semmoiset, mikä ei oikeasti pidä paikkaansa. Meidän tulevaisuus tulee olemaan jotain tosi, tosi ihmeellistä. Mutta sitten kolmas pointti on se, että meidän tulevaisuus on sidoksissa siihen, minkälainen Jumala on. Eli meidän pitäisi tulisi ankkuroida meidän tulevaisuuskäsityksemme siihen, minkälainen Jumala on. Ja jos meillä on väärä käsitys Jumalasta, meillä on myös väärä käsitys tulevaisuudesta. Ja joskus niin kuin hätkähdyttää ihmisiä, kun kysyy ihmisiltä, että mitä mieltä sä oot, että onko sinusta Jumalan elämä mielenkiintoista? Elääkö Jumala mielenkiintoista elämää? Jollakin voi olla sellainen käsitys Jumalasta, että Jumala on niin kuin patsas, joka tuskin liikuttaa silmiään, kun se siellä. Tai sitten, että kun sanotaan, että Jumala on henki, että Jumala on jotain kaasua. Ja sekä patsa että tämä kaasuajattelu ei kuulosta kovin mielenkiintoiselta elämältä. Tämä väärä käsitys Jumalasta, niin tämähän on ollut aina hirmu yleistä ihmisten joukossa. Ja Jeesuksen aikana oli näitä saddukeuksia, muistatte ehkä lukeneet näistä Raamatusta, jotka eivät uskoneet kuolemanjälkeiseen elämään. He hyväksyivät Raamatusta 5 ensimmäistä Mooseksen kirjaa, mutta näistä, siihen aikaan oli tämä vanhan testamentin kirjat käytössä, mutta muita kirjoja he eivät hyväksyneet näitä. Mutta nämä 5 ensimmäistä Mooseksen kirjaa oli semmoisia, mitä he tutkivat ja lukivat ja tunsivat hyvin kyllä, mutta he eivät olleet löytäneet täältä viitteitä kuolemanjälkeiseen elämään. Ja sen takia he olivat tehneet opin, että kuoleman jälkeen ei ole elämää. Ja vaikka he olivat lukenut Raamattua, niin he olivat vissannut sieltä tärkeimmän asian, eli sen, että minkälainen Jumala on. He olivat täydellisesti niin kuin erehtynyt siinä asiassa. Ja Jeesus käyttäen näitä 5 ensimmäisen Mooseksen kirjojen tekstiä, niin muistutti heidän mieleensä, että Jumala on Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala. Että Jumala ei ole kuolleiden Jumala, vaan Jumala on elävien Jumala. Eikä Jumala on niin kuin täynnä elämää. Hän on kaiken elämän luoja ja hän on vastakohta kuolemalle. Ja kun ajatellaan vaikka Raamatussa sanotaan, että Abraham oli Jumalan ystävä, niin antaisiko Jumala ystävänsä kuolla? Mutta jos ihmisellä on väärä käsitys Jumalasta, niin silloinhan ihminen ei pidä tee tämmöistä, että niin kuin johtopäätös, että ei Jumala anna ystävänsä kuolla. Me ollaan Jumalan ystäviä, lapsia. Antaisiko Jumala ystäviensä ja lastensa kuolla? Eli se on tosiaan tärkeää miettiä, että minkälainen on sinun oma kuva Jumalasta. Mutta oikea kuva Jumalasta on tosiaan, että hän on niinku täynnä elämää ja kaiken elämän luoja ja täynnä luovuutta, hyvyyttä, huumoria, iloa. Iloisia ja luovin persona koko tässä maailmankaikkeudessa. Hän on kaikkein kauneinta, jota on tässä maailmassa, maailmankaikkeudessa. Ja sitten kun miettii, että hän niin järjestää iänkaikkisen elämän olosuhteet omilleen, niin että miten ihmeellistä se tulee olemaan. Meillä on hirmu tärkeää tarkkailla luontoa, koska luonnon kautta me saadaan myös niin kuin välähdyksiä siitä Jumalan hyvyydestä ja kauneudesta ja luovuudesta. Eli luonnon kauneus on näkyvää hyvyyttä. Luonnon kauneus on näkyvää hyvyyttä. Ja jotenkin semmoinen, kun miettii, että kun luonto on nyt näin kaunista, ja kun tuolla kulkee, niin voitte, kun on niin iloisen luonnossa kulkemisesta, niin kuinka tuleva elämä voisi olla jotenkin vähemmän kaunista? Että on semmoisia loogisia johtopäätöksiä, mitä ihminen voi tehdä sitten näistä asioista.
joskus kun katselee jotain eläimiä, jotain vaikka tikka, joka päällään hakkaa niin kuin koloja puuhun, mä ajattelin, että tulee jotenkin sellainen olo Jumalasta, että se on niin, kuin niin hyvä keksiä kaikkia ötököitä, joku hömötiainen tai joku tämmöinen. Ja niin kuin se on niin kuin tärkeä ymmärtää, että kun Jumala loi maailmankaikkeuden, hän loi tämän, niin se luomistapahtuma oli täynnä riemua. Jobin kirja 38 luku kertoo, se voitte sieltä myöhemmin tarkistella siellä, että se on ollut täynnä riemua se luomistapahtuma. Tämmöisen Jumalan kanssa mulla on tekemisissä. Sitten taas kun mä mietin jotain universumin valtavuutta ja kaikkia fysiikan lakeja, jotka toimivat tässä näin, ja kaikkea sitä voimaa, mitä maailmankaikkeudessa on, niin se saa mut semmoisen syvän ihailun ja kunnioituksen valtaa Jumalaa kohtaan. Tämmöisen valtavan, äärettömän voiman edessä. Ja tulee justiin niin kuin mieleen se, että kuinka tämmöinen valtavan suuri ihmeellinen Jumala välittää ihmisistä niin paljon, että hän lähetti ainoan poikansa pelastamaan meidät. Ja tämmöinen Jumala meillä on. Psalmisti ihan ihmettelee tätä ihan samaa asiaa, eli siellä psalmissa 8, niin hän kirjoittaa tällä tavalla, että kun katselen sinun taivastasi sormiesi tekoja, kuuta ja tähtiä, jotka sinä olet asettanut paikoilleen, niin mikä on ihminen, että sinä häntä muistat, tai ihmislapsi, että pidät hänestä huolen? Sinä teit hänestä lähes Jumal-olennon, seppelyt hänet kunnialla ja kirkkaudella. Teit hänet hallitsemaan kättesi tekoja, asetit hänen jalkojensa alle, kaiken hänen jalkojensa alle. Lampaat ja karjan, ne kaikki, niin myös villieläimet, taivaallinut ja meren kalat, ja kaikki, jotka merten polkuja kulkevat. Herra, meidän Herramme, kuinka mahtava onkaan sinun nimesi kaikkialla maan päällä. Eli tämmöisen niin kuin hämmästyksen vallassa psalmisti on kirjoittanut tätä tekstiä. Ja tämähän on semmoinen, mitä taas hebrealaiskirjeen kirjoittaja lainaa puhuen tästä tulevasta maailmasta, tulevasta maailman ajasta. Eli hebrealaiskirjeessä luvussa 2 ja kestä 5 eteenpäin hän kirjoittaa tällä tavalla, että enkelien valtaan Jumala ei ole alistanut tulevaa maailmaa, josta puhumme, vaan jossakin kohdassa joku on todistanut, mikä on ihminen, että sinä häntä muistat, tai ihmisen poika, että pidät hänestä huolen. Eli viittaa tähän samaan psalmiin. Vähäksi aikaa sinä teit hänet alempiarvoiseksi kuin enkelit. Kirkkaudella ja kunnialla sinä seppelöit hänet. Sinä asetit kaiken hänen jalkojensa alle. Alistaessaan kaiken hänen valtaansa Jumala ei jättänyt mitään hänelle alistamatta. Nyt emme kuitenkaan vielä näe, että kaikki olisi alistettu hänen valtaansa, mutta me näemme Jeesuksen kuolemansa ja kärsimyksensä tähden kirkkaudella ja kunnialla seppelöitynä. Tässähän puhutaan Jeesuksesta, mutta siinä samalla puhutaan meidän tulevaisuudesta. Eli Jeesus näyttää mallia sille, mitä on se meidän tulevaisuus. Jeesus sanoo siellä, että älä pelkää sinä pieni lauma, sillä isä on päättänyt antaa teille valtakunnan. Eli se on niin kuin pieni häivähdys siitä, mitä on tulossa. Että kun Jumala on tämmöinen, hän näin valtavan suuri ja taitava ja haluaa antaa omastaan, niin voisiko se tuleva elämä olla jotenkin vähäisempää tai köyhempää kuin nykyinen elämä? Ei se voi olla, eikä se olekaan. Tämä kaikki, mitä me nyt nähdään, tämä luonnon kauneus ja kaikki, niin se on niin kuin häivähdys siitä, mitä me ollaan, saadaan kokea tulevaisuudessa. Ja tästä mä kerron tähän niin kuin kaksi semmoista henkilökohtaista kokemusta, mikä liittyy tähän tämän ymmärtämiseen ja käsittämiseen. Ja toinen kokemus liittyy hetkeen, jolloin tulin uskoon ja sain Pyhän Hengen. Eli mulle tuli Pyhä Henki sieltä ulkona kävelyllä metsässä. Ja kun Pyhä Henki tuli muhun, niin yhtäkkiä ne oli niin kuin laput olisi otettu silmistä pois ja se kaikki näytti paljon selkeämmältä ja kirkkaammalta ja kauniimmalta. Ja vaikka oli kaiken vaikeuden keskellä sillä hetkellä, kun sain Pyhän Hengen. Eli sisälle tuli uudenlainen ilo. Eli syntiin lankeemus selvästikin vaikuttaa meidän kykyyn kokea Jumalan luomakunnan kauneutta, mutta ja taas uudesti syntyminen korjaa sitä kykyä nähdä sitä kauneutta, mutta silti se on vielä niin kuin vajanvaista siinä tässä ajassa, mitä me nyt eletään. Mutta se kun kulkee luonnossa, niin kun aikaisemmin kun mä ihmettelin luonnon kauneutta, mutta nyt on sellainen valtava kiitollisuus Jumalalle kaikesta, miten kauniisti hän on kaikki tehnyt, miten ihmeellisesti hän on kaikki tehnyt.
Meillä on tästä kanssa sellainen esimerkki, kun oli tuolla, oltiin Minnan kanssa, ehkä on kertonutkin joskus tämän, oltiin Minnan kanssa uskoontulon jälkeen saunassa. Meille tulee saunaa sitten aina keväällä ja kesäisin jonkun verran tulee, tai sisälle tulee muurahaisia, sokerimuurahaisia. Ja toi, me oltiin siellä saunan lauteella ja siinä tuli sokerimuurahainen sinne lautella siinä käveli siinä. Ja normaalisti olisi ollut sillä tavalla, että ei muuta kuin nyrkillä päähän nopeasti tällä tavalla, mutta me oltiin molemmat, että vau, kyllä on hienosti suunniteltu, että noin pieni ja noin vahva. Ja ihmeteltiin sitä, se toi semmoisen niin kuin ilon sisälle, että kuinka taitava Jumala tekee kaikkia asioita. Se tosiaan kuvastaa, mitä uudesti syntyminen sai meissä aikaiseksi, mutta vieläkään, niin kuin vaikka tässä, niin kuin tässä ajassa, niin me ei pystytä kokeen kaikkea sillä tavalla, kun taas me tulevassa ajassa voidaan kokea. Että nyt me katsotaan vielä niin kuin kuvastimesta, mutta sitten me nähdään siellä niin kuin selkeästi kasvoista kasvoihin. Mutta tosiaan tulevassa elämässä kaikki on paljon selkeämpää, täydempää, syvempää. Toinen asia, mikä liittyy uskoon tuloon, niin ei ollut niinkään semmoiseen kokemukseen liittyvä asia, vaan ymmärtämiseen liittyvä asia. Ja silloin kun tulin uskoon valtavan kärsimyksen keskellä, niin mulle tuli semmoinen ajatus päähän, että kuinka merkittäviä onkaan ne tehtävät, jota varten meitä täällä valmennetaan, koska tämä elämä on näin vaikeaa. Eikä tämä nyt liittyy siihen, että minkälainen kuva Jumalasta meillä on. Ja jos katsotaan vielä tätä ilmestyskirjan lukua 22, jakeita 3-5, mistä mä aloitin tämän opetuksen, niin mä luen sen vielä tästä läpi. Mitään kirousta ei enää ole. Siellä on Jumalan ja Karitsan valtaistun, ja hänen palvelijansa palvelevat häntä. He näkevät hänen kasvonsa, ja hänen nimensä on heidän otsassaan. Yötä ei enää ole, eivätkä he tarvitse lampun valoa, eivätkä auringon valoa, sillä Herra Jumala valaisee heitä, ja he hallitsevat aina ja ikuisesti. Jos ajatellaan, että mä oon tuosta niin kuin 5 kohtaa ottanut, että ensinnäkin ensimmäinen kohta on, että tässä puhutaan he hallitsevat, he näkevät hänen kasvonsa, että kenestä he puhutaan. Niin tässä sanotaan selvästi, että Jumalan ja Karitsan palvelijoista. Hänen palvelijansa palvelevat häntä, he näkevät hänen kasvonsa. Eli puhutaan Jumalan ja Karitsan palvelijoista tässä jakeessa. Ja tässä justi Jeesus sanoi tällä tavalla Johannes 12:26, jos joku minua palvelee, seuratkoon hän minua, ja missä minä olen, siellä myös minun palvelijani on oleva. Jos joku palvelee minua, niin isä kunnioittaa häntä. Eli tässä tämä Johannes näki tämän toteutuneen, tämän, mitä Jeesus puhui Johanneksen evankeliumissa. Eli puhutaan siis Jeesuksen opetuslapsista, ihmisistä, jotka ovat päättäneet lähteä seuraamaan Jeesusta. No sitten toinen asia, tässä lukee, että he näkevät hänen kasvonsa. Ja siellä ensimmäinen korintolaiskirja luku 13, että nyt näemme kuin kuvastimesta himmeän heijastuksen tavoin, mutta silloin kasvoista kasvoi. Eli me oikeasti nähdään Jeesus kasvoista kasvoi. Ja mä odotan sitä hetkeä, että mä saan olla Jeesuksen edessä. Nähdä hänet kasvoista kasvoi. Ja kiitä häntä. Mä kiitän nyttenkin jo, mutta sitten mä vielä kiitän vielä varmaan vielä paljon syvemmin ja toisella tavalla, mutta kun mä mietin kaikkea se, että minkä läpi Jeesus on tuonut tähän mennessä, tähän asti jo tässä elämässä, ja silloin se vielä ymmärtää vielä selkeämmin. Ja mä odotan sitä hetkeä, että mä saan nähdä Jeesuksen. Se on suurin odotus tällä hetkellä mulla. No sitten kolmas asia, mitä tässä on, että hänen nimensä on heidän otsassaan. Hänen Jeesuksen nimi on heidän otsassaan. Tämä on vähän outoa kieltä, mitä se mahtaa tarkoittaa, että hänen nimensä on heidän otsassaan. Tämä ymmärretään, mitä tämä tarkoittaa, kun luetaan 5. Mooseksen kirjasta, luvusta 6, tämmöinen kaikkein suurin käsky, mitä meille on annettu. Eli rakasta Herraa sinun Jumalasi koko sydämestäsi, koko sielustasi ja kaikella voimallasi. Ja sitten tässä kehotetaan niin opettaa näitä asioita lapsille. Ja sitten tässä sanotaan, että sidon ne merkiksi käteesi, olkoot ne nauhassa otsallasi. Eli se, että tässä on tämä kohta, hänen nimensä on heidän otsassaan, niin
tarkoittaa ihmisiä, jotka rakastavat Jumalaa. Hänen nimensä on heidän otsassaan. No sitten neljäs kohta on justiin tämä, ja he hallitsevat. He hallitsevat. Tämä hallinta-asia on monille tosi vieras ja outo asia. Mutta meidät on alun perin luotu hallitsemaan, jos muistatte sieltä ensimmäisen Mooseksen kirjan ensimmäistä luvusta, miksi ihminen luotiin jakeesta 26, Jumala loi meidät omaksi kuvakseen, hallitkoon hän tätä maailmaa. Ja meidän tulevaisuus tulee olemaan hallitsemista, ja tätä voi käyttää myös sanaa pitää huolta tulevasta maailmasta. Ja tähän hallintaan liittyy paljon sellaisia asioita, mitä mä en ymmärrä, eikä mä usko kukaan oikein ymmärrä. Ensimmäisessä korintolaiskirjeessä luvussa 6 ja kesä 3 Paavali kirjoittaa, että ettekö tiedä, että me tulemme tuomitsemaan enkeleitä. Ja on semmoinen, mitä ei oikein kukaan ole käsittänyt, että mitähän tämä oikein tarkoittaa. Mutta liittyy tähän hallintatehtävään, mikä meillä on. Se tulee olemaan paljon suuremmassa mittakaavassa kuin mitä niin kuin tällä hetkellä oikein käsitetäänkään. Jeesus kertoo Matteus 25. Jeesushan puhuu tästä asiasta muuten tosi paljon Raamatussa. Ja se hämmästyttää mua, että sitä puhutaan niin vähän kristityille. Mutta Matteus 25 Jeesus kertoo vertauksen isännästä, joka lähtee matkalle ja antaa palvelijoilleen tehtäväksi hoitaa hänen omaisuuttaan. Ja kun hän palaa takaisin, hän ryhtyy tilintekoon palvelijoidensa kanssa, ja mä luen tästä muutaman jakeen. Pitkän ajan kuluttua näiden palvelijoiden herra palasi ja rupesi tilintekoon heidän kanssaan. Silloin se, joka oli saanut 5 talenttia, tuli ja toi toiset 5 ja sanoi, Herra, 5 talenttia sinä uskoit minun haltuuni. Katso, minä olen saanut voittoa toiset 5. Hänen herransa sanoi hänelle, hyvin tehty sinä hyvä ja uskollinen palvelija. Vähässä olet ollut uskollinen, minä panen sinut paljon haltiaksi. Tule herrasi ilojuhla. Taas oli vähässä uskollinen, niin laitettiin paljon haltiaksi. Kutsuttiin ilojuhlaa. Luukas 19, hyvin samantapainen vertaus, mitä Jeesus opettaa tästä samasta asiasta. Jakeesta 12. Muuan jalosukuinen mies lähti matkalle kaukaiseen maahan saadakseen itselleen kuninkuuden ja palatakseen sitten takaisin. Hän kutsui luokseen 10 palvelijansa, antoi heille 10 miinaa hopeaa ja sanoi, asioikaa näillä, kunnes minä palaan. Kun hän oli saanut kuninkuuden ja palannut takaisin, hän käski kutsua eteensä ne palvelijat, joille hän oli antanut hopean, saadakseen tietää, mitä kukin oli asioimisellaan ansainnut. Ensimmäinen tuli hänen eteensä ja sanoi, Herra, sinun hopeasi on tuottanut 10 miinaa lisää. Kuningas sanoi hänelle, hyvä on, sinä hyvä ja hyvä palvelija, koska olet ollut vähimmässä uskollinen, saat hallita 10 kaupunkia. Taas ihan sama asia. Mä en tiedä, onko se sitten tulevaisuudessa 10 galaksia. Tai mitä se on, kun ajatellaan, kuinka paljon galakseja maailmankaikkeuteen mahtuu. Että mitä, mutta se tulee olemaan valtavan suuressa mittakaavassa. Ja taas, että kun on vähässä uskollinen, niin silloin Jumala voi laittaa paljon haltijaksi. Koska se vähässä uskollinen, se osoittaa sitä, niin kuin semmoista, että minkälainen ihminen on. Ja että hänelle voidaan antaa sitä. Jumala haluaa antaa hallintavaltaa kaikille. Jos mietitään, mitä tarkoittaa olla vähässä uskollinen, mitä se niin kuin henkilökohtaisesti sinulle tarkoittaisi, että olet vähässä uskollinen. Tämä on sellainen hyvin henkilökohtainen kysymys ja sitä voi miettiä. Mutta mä ajattelin, että ainakin 2 asiaa on tosi tärkeitä siinä, että ollaan vähässä uskollisia. Ensimmäinen asia on rukous. Rukoilemme ihmisten puolesta, Jumalan valtakunnan tulemista, Jumalan tahdon toteutumista eri tavalla, niin silloin me ollaan vähässä uskollisia. No, toinen asia, ja rukoushan osoittaa rakkautta. Kun me rukoillaan ihmisten puolesta, niin sehän on niin kuin rakkauden teko niitä ihmisiä kohtaan. No, toinen asia, mitä voi tarkoittaa, että ihminen on vähässä uskollinen, niin mitä mä ajattelen, että mikä on tärkeä asia, on rahan käyttö. Eikä Raamatun käsityksen mukaan väärä mammona. Että käyttäisi tätä väärää mammonaa sillä tavalla, oikealla tavalla, että oltaisiin siinä vähässä uskollisia.
Mutta voi tulla muitakin asioita. Mutta nämä on semmoisia, musta ainakin semmoisia vähässä uskollisena olemista. No sitten ihan viimeinen asia, mitä näistä tässä kohdassa oli näistä, oli se, että he hallitsevat aina ja ikuisesti. Eli aina ei lopu koskaan. Ja ikuisesti vielä korostaa sitä, ei lopu koskaan meinaa. Eli se ei ole pelkästään aina, vaan se on aina ja ikuisesti. Eli se on oikein sellainen vahva korostus sille, että ei lopu koskaan. Ja meidän on tässä ajassa kanssa vaikea käsittää semmoista tilaa, joka ei lopu koskaan. Mutta se on se meidän tulevaisuus. Meidän elämä ei lopu koskaan. Se jatkuu ikuisesti. Ja se tulee olemaan tosi mielenkiintoista elämää valtavan suuressa mittakaavassa. Maailman parhaimman johtajan alaisuudessa. Miten me saadaan elää? Sitten ihan viimeinen, eli yhteenveto tästä, mitä on, on käyty läpi. Eli tullaan ihan tähän opetuksen loppuun. Eli siinä johdannossa mä perustelin, miksi tämä aihe on niin tärkeä, että me osataan suunnata meidän nykyinen elämämme oikein. Sitten me käytiin läpi vääriä käsityksiä, mitä on, ja hylätään ne väärät käsitykset. Sellaiset höttöiset taivaskuvat, ne ei pidä paikkaansa, vaan me tullaan elämään niin kuin sitä, että varsinaista elämää, jota varten Jumala meitä valmistaa, jota varten Jumala on meidät luonut. Tulee on moni verran niin kuin parempaa se elämä kuin nykyinen elämä. Ja kolmas asia oli se, että tulevaisuus ankkuroituu siihen, minkälainen kuva Jumalasta meillä on. Että jos meillä on ongelmia sen tulevaisuuden näkymyksen kanssa, niin meidän kannattaa niin kuin, etsiä Jumalaa niin kuin entistä enemmän, oppia tuntemaan Jumalaa syvemmin, koska sen kautta meille avautuu se tulevaisuus. Mutta sitten vielä, mitä tässä tuli vielä, että me saadaan nähdä, niin kuin, saadaan olla Jeesuksen kanssa. Nähdään Jeesuksen kanssa, me saadaan olla ikuisuudessa Jeesuksen kanssa. Ja kun lukee, kuinka hyvä Jeesus on niin kuin evankeliumeista ja kuinka niin kuin valottava persoonallisuus hän on ja kuinka upea hänen kanssaan nytten kulkee, niin se on tosiaan täyttää semmoisella odotuksella, että saa olla Jeesuksen kanssa. No sitten taivas on meidän todellinen kotimme, eli meidän on hyvä niin kuin ajatella tätä elämää, että meidän todellinen koti ei ole täällä, vaan se on taivaassa. Ja me tullaan saamaan kuolematon ruumis, joka ei koskaan vanhene eikä sairastu siellä. Joka on ruumis, joka on täynnä voimaa. Tästähän Paavali kirjoittaa siellä filippiläiskirjeessä, että kolmannessa luvussa. Mutta meidän yhteiskuntamme on taivaissa ja sieltä me myös odotamme Herraa Jeesusta Kristusta vapahtajaksi. Hän muuttaa meidän alennustilassa olevan ruumiimme kirkkautensa ruumiin kaltaiseksi. Sillä voimallaan, jolla hän on myös kykenee alistamaan kaiken valtaansa. Jeesuksen ylösnousemus ruumis on meille malli siitä, minkälainen ruumis mekin tullaan saamaan. Sitten mikä liittyy tähän meidän tulevaisuuteen on se, että Jumala yhdistää meidät meidän rakkaiden kanssa. Tällaisten kanssa, jotka on mennyt edeltä sinne ja jotka tulee meidän perässä, niin me tullaan niin kuin yhdistyyn siellä taas. Suhteet yhdistää. Ja tämä liittyy Jumalan kuvaan kanssa tosi paljon, että me ymmärretään, että Jumala on suhteiden Jumala. Jumalan valtakunnan ydin on persoonien väliset ikuiset suhteet. Tässä ajassa meidän ihmisten välissä suhteissa on paljon niin kuin ongelmia ja se kaikki johtuu synnistä. Mutta siellä kun ei ole syntiä enää häiritsemässä, niin kaikki ihmissuhteet on täydellisiä. Ja se tulee olemaan jotain sanomattoman, kuvaamattoman niin kuin ihanaa ja ihmeellistä. Sitten taivas on täynnä iloa. Eli sielläkin oli ne vertaukset, tule Herrasi ilojuhla, eli taivas on täynnä lisääntyvää iloa. Ja sitten viimeinen, mikä liittyy tähän otsikkoon, ja he hallitsevat aina ja iankaikkisesti, on se, että meillä tulee olemaan jonkinlainen virallinen asema, jossa me hallitsemme universumia Jumalan kanssa tavattoman suuressa mittakaavassa. Se on se meidän tulevaisuus. Ja tätä hallintaa varten, että me osataan ja pysytään siihen. Meidän täytyy kulkea tämän maailman myllytys läpi ja kaikki ne koettelemukset, mitä meillä on, sairastumiset, kaikki mitä niin kuin valmistaa jollain tavalla siihen tulevaan tehtävään varten.
Ja tosiaan kannattaa muistaa, että tämä vähäinen ahdistuksemme tuottaa määrättömän ikuisen kirkkauden meille. Ja tuossa Timoteus-kirjeessä, tämä on viimeinen kohta, minkä mä otan Raamatusta, niin Paavali kirjoittaa luvussa 2.12 tällä tavalla Timoteukselle: jos kestämme, saamme myös hallita hänen kanssaan. Paavali ei kirjoita Timoteukselle, että jos kestämme, pääsemme taivaaseen. Sekin pitää paikkaansa. Mutta Paavali kirjoittaa, jos kestämme, saamme myös hallita hänen kanssaan. Tämä oli niin selkeää näille kristityille, että mikä se tulevaisuus tulee olemaan. Jos kestämme, saamme myös hallita hänen kanssaan. Jos kiellämme hänet, myös hän on kieltävä meidät. Eikä, tässä ihan viimeiset sanat, niin haluan sanoa, että meillä on todella loistava tulevaisuus. Mä haluaisin kannustaa kestävyyteen tässä ajassa. Että koska se ei kannata mitään uhrata sen tulevaisuuden edeltä. Muistatte kertomuksen Raamatusta Eesausta, joka oli vähän nälissään ja sen yhden keittokuulon takia menetti esikoisoikeutensa. Tai uhras tarkoituksella esikoisoikeutensa. Niin kuin samalla tavalla, että mekin pysyttäisiin kestävänä ja nähdään se tulevaisuus, että tulee vaikeuksia, mitä tahansa tulee eteen, niin kaikki tulee päättymään todella, todella hyvin. Rukoillaan vielä. Kiitetään, Herra. On tosi vaikea käsittää sitä, kuinka niin kuin, sä oot meidät kutsunut semmoiseen valtavaan tulevaisuuteen ja todella niin kuin päättänyt antaa meille valtakunnan, että pelkästään anna meille syntejä anteeksi, vaan sä annat, Herra, Jumalan lapsen aseman ja tulevan tulevaisuuden ja todellisen tulevaisuuden. Ota, Herra, mitä jokaista niin kuin näkemään se sinun suuri suunnitelmasi, että me osattaisiin niin kuin tässä ajassa niin kuin elää täysillä sinun suunnitelmassasi ja sinun tahtosi mukaisesti tätä elämää ja nähtäisi, kuinka täynnä sinä olet hyvyyttä ja kuinka sinä haluat meidät kaikki niin kuin täyttää sinun hyvyydellä ja antaa meille lisää. Siinä on, Herra, jokaista, joka on täällä paikalla ja jokaista, joka tämän opetuksen kuuntelee.